Oppitunti 1. Juoksuennätys. Asetin tietyt tavoitteet ja seuraan edistymistäni juoksevan sovelluksen avulla. Mitä sovellusta käytät juoksujesi seuraamiseen? Käytän sovellusta, joka tallentaa etäisyyden ja vauhdin. Tunnetko koskaan, että numerot painostavat sinua? Joskus numerot pakottavat minua parantamaan. Näyttääkö sovellus reittisi karttoja? Kyllä, se näyttää tarkat reitit ja korkeuden muutokset. Vertaatko tuloksia muihin käyttäjiin? Katson joskus tulostaulukoita ja viikoittaisia haasteita. Onko sovellus muuttanut tapaa, jolla lähestyt koulutusta? Se on tehnyt koulutuksestani jäsennellisemmän ja mitattavamman. Asetatko lyhyen aikavälin tavoitteita vai pitkän aikavälin tavoitteita? Luon sekä lyhyen aikavälin mailitavoitteita että pitkän aikavälin kilpailutavoitteita. Kuinka usein päivität tavoitteitasi? Säädän tavoitteita kuukausittain viimeaikaisen edistymisen perusteella. Kirjaatko muita tietoja juoksujen lisäksi? Tallennan unta, ravitsemusmuistiinpanoja ja ristiharjoittelujaksoja. Tarjoaako sovellus valmennusta tai ehdotuksia? Sovellus antaa räätälöityjä suunnitelmia ja palautetta ajon jälkeen. Oletko koskaan lannistunut huonosta viikosta? Tunsin oloni lannistuneeksi kerran, mutta tarkistin tietoja palauttaakseni. Miten käytät dataa pysyäksesi motivoituneena? Juhlin pieniä parannuksia ja asetan minipalkintoja. Jaatko edistymistäsi sosiaalisessa mediassa? Lähetän satunnaisia päivityksiä pysyäkseni vastuussa. Onko tietojen julkisesta jakamisesta syntynyt kiistoja? Jotkut käyttäjät ovat huolissaan yksityisyydestä ja sijainnin altistumisesta. Oletko huolissasi tietoturvasta kuntosovellusten kanssa? Tarkistan käyttöoikeudet ja rajoitan jakamiani tietoja. Voiko sovelluksen pelillistäminen muuttua epäterveelliseksi? Se voi johtaa pakkomielteiseen käyttäytymiseen, jos sitä ei ole tasapainossa. Kuinka vältät pakkomielteisyyden? Suunnittelen lepopäiviä ja keskityn hyvinvointiin. Kilpailetko koskaan itse sovellusta vastaan? Asetin virtuaalisia haasteita voittaakseni aiemmat esitykset. Auttaako sovellus sinua valmistautumaan todellisiin kilpailuihin? Se antaa vauhtitavoitteita ja simuloi kilpailupyrkimystä. Oletko tavannut ihmisiä sovelluksen kautta? Olin yhteydessä paikalliseen juoksuryhmään sovelluksesta. Paransivatko nämä yhteydet johdonmukaisuuttasi? Muiden kanssa juokseminen lisäsi vastuullisuuttani. Uskotko, että data voi korvata valmentajan? Tiedot tukevat koulutusta, mutta valmentaja tarjoaa inhimillistä näkemystä. Onko olemassa riski luottaa vain mittareihin? Mittarit voivat unohtaa henkilökohtaisia tunteita ja väsymyssignaaleja. Miten tasapainotat kehosi kuuntelemista ja tietojen seuraamista? Käsittelen tietoja ohjeena ja kehon signaaleja ensisijaisena. Asetatko liian korkeat suoritustavoitteet? Asetin kerran epärealistisen aikatavoitteen ja loukkaannuin. Auttoiko sovellus sinua huomaamaan varoitusmerkit? Se paljasti äkilliset harjoituskuorman piikit, jotka varoittivat minua. Miten muutit suunnitelmaasi jälkikäteen? Vähensin intensiteettiä ja lisäsin palautumisistuntoja. Onko seuranta parantanut henkistä sietokykyäsi? Edistyksen näkeminen lisää itseluottamusta ja henkistä voimaa. Käytätkö sovellusta myös ristiharjoittelun suunnitteluun? Kirjaan pyöräily- ja voimaharjoitukset täydellisen tasapainon saavuttamiseksi. Voiko sovellus ennustaa parhaan kilpailupäiväsi?
Se voi arvioida suorituskykyä, mutta ei voi taata tuloksia. Säädätkö tavoitteita, kun elämä on kiireistä? Asetin joustavia tavoitteita kiireisinä aikoina pysyäkseni realistisena. Oletko seurannut edistymistä koko vuoden aikana? Vuosittaiset trendit osoittavat kasvua ja auttavat tulevaisuuden suunnittelussa. Ilmoittaako sovellus sinulle virstanpylväistä? Se lähettää merkkejä ja virstanpylväsmuistutuksia, jotka tuntuvat palkitsevilta. Oletko koskaan eri mieltä sovelluksen ehdotetusta tahdista? Muokkaan ehdotettuja askeleita sen perusteella, miltä minusta tuntuu sinä päivänä. Onko tekniikka muuttanut sitä, miten yhteiskunta suhtautuu kuntoon? Se on tehnyt mitattavasta kunnosta valtavirran kulttuurisuuntauksen. Onko kuntoilutietoja myyvissä yrityksissä eettisiä ongelmia? Tietojen myyminen ilman selkeää suostumusta herättää vakavia eettisiä huolenaiheita. Luetko sovelluksen tietosuojakäytännön huolellisesti? Luen keskeisiä osioita ja vältän sovelluksia, joilla on epäselviä käytäntöjä. Miten mittaat parannusta nopeuden ulkopuolella? Seuraan johdonmukaisuutta, toipumista ja vammojen vähentämistä. Oletko koskaan käyttänyt sovellusta harjoitteluun hyväntekeväisyystapahtumiin? Harjoittelin hyväntekeväisyysjuoksua varten ja lisäsin tietoisuutta sovellustilastojen avulla. Auttoiko sovellus houkuttelemaan lahjoittajia tai tukijoita? Visuaalinen edistyminen ja yhteiset reitit kannustivat lahjoituksiin. Voisiko intensiivinen keskittyminen mittareihin vahingoittaa juoksemisen nautintoa? Se voi, jos juoksija unohtaa, miksi aloitettiin juokseminen. Kuinka pidät juoksemista nautinnollisena seurannan aikana? Sekoitan maalipäiviä ilmaisiin, tutkivaan juoksuun. Käytätkö musiikkia sovelluksen kanssa juoksemisen aikana? Käytän soittolistoja, jotka on ajoitettu vastaamaan tavoitetahtiani. Onko sovelluksen suunnitelman noudattaminen koskaan johtanut kiistoihin ryhmissä? Jotkut ryhmän jäsenet väittävät, että suunnitelmat ovat liian jäykkiä tai kilpailukykyisiä. Miten käsittelet ristiriitaisia mielipiteitä juoksuryhmässäsi? Kommunikoimme avoimesti ja sovitaan yhteisistä säännöistä. Onko paineita esiintyä, kun muut näkevät tilastosi? Näkyvät tilastot luovat sosiaalista painetta joillekin juoksijoille. Luuletko, että läpinäkyvyys parantaa suorituskykyä? Avoimuus voi motivoida, mutta voi myös lisätä vertailustressiä. Suositteletko strategioita uusille käyttäjille? Aloita yksinkertaisilla tavoitteilla ja opi sovelluksen ominaisuuksia vähitellen. Pitäisikö aloittelijoiden keskittyä ensin sovellukseen tai perusasioihin? Perusasioiden, kuten oikean muodon ja asteittaisen kasvun, on oltava etusijalla. Onko ominaisuuksia, joita useimmat käyttäjät jättävät huomiotta? Monet jättävät huomiotta palautumismittarit ja unen korrelaatiot. Luuletko tulevien sovellusten käyttävän enemmän tekoälyä? Kehittyneet algoritmit tarjoavat todennäköisesti henkilökohtaisempaa valmennusta. Voisiko tekoälyn suosituksista koskaan tulla liian määrääviä? He saattavat, minkä vuoksi inhimillinen tuomio on edelleen tärkeä. Miten juhlitaan suuren tavoitteen saavuttamista? Suunnittelen pienen palkkion ja jaan menestyksen ystävien kanssa. Oletko koskaan luopunut tavoitteesta saavutettuasi sen? Korvaan sen uudella haasteella vauhdin ylläpitämiseksi. Mikä on ylpein edistymishetki sovelluksen kanssa? Voitin pitkäaikaisen henkilökohtaisen ennätyksen sinnikkäällä harjoittelulla. Muuttiko sen ennätyksen seuraaminen identiteettiäsi juoksijana? Se muistutti minua siitä, että johdonmukaiset tavat muokkasivat tätä identiteettiä. Luuletko sovellusten demokratisoivan valmennusta ja neuvoja?
Ne mahdollistavat opastuksen saatavuuden, mutta eivät täydellistä korvaa asiantuntemusta. Mitä muuttaisit useimmissa käynnissä olevissa sovelluksissa? Parantaisin yksityisyyden valvontaa ja syvempiä palautusohjeita. Suosittelisitko seurantaa kaikille kielen oppijoille? Seuranta auttaa kurinalaisuutta ja tarjoaa selkeän kielen edistymiselle. Kuinka oppijat voivat käyttää juoksudataa harjoitellakseen englantia? Opiskelija osaa kuvata harjoituksiaan ja kirjoittaa edistymispäiväkirjoja. Onko päivittäinen lyhyt kirjoittaminen juoksuista hyödyllistä kielten oppimisessa? Se vahvistaa sanastoa ja rakentaa tavanomaista ilmaisua. Haluatko juosta yhdessä kielten oppimisen teeman kanssa? Juoksujen yhdistäminen puhuttuun harjoitteluun olisi kiehtova idea. Miten rakentaisit kieliohjatun istunnon? Lyhyet välit sanastokehotteilla palautumisen aikana toimisivat. Olisivatko tällaiset istunnot trendikkäitä sosiaalisilla alustoilla? Niistä voi tulla viraaleja, jos ne sekoittavat kuntoa ja oppimista. Voisiko kiistoja syntyä kunnon sekoittamisesta kaupallistamiseen? Kaupallistaminen voi laimentaa aitoutta ja herättää kritiikkiä. Kuinka sisällöntuottajien tulisi pysyä aitona ansaitessaan sisällöstä? Heidän tulisi priorisoida arvo ja paljastaa sponsoroinnit selvästi. Aiotko luoda sisältöä sovellusmatkastasi? Aion dokumentoida edistymisen rehellisesti ja opettaa mitä opin. Lisätätkö vinkkejä muille englannin oppijoille? Aion sisällyttää oppijoille yksinkertaisia lauseita ja pohdintakysymyksiä. Luuletko, että lyhyet lauseet auttavat ymmärtämään oppijoita? Lyhyet lauseet auttavat selkeyttämään ja rakentamaan itseluottamusta vähitellen. Oletko muuttanut seurannastasi oppituntisuunnitelmaksi aiemmin? Olen kerran luonut viikoittaisia moduuleja harjoituslokeistani. Pitivätkö oppijat tätä muotoa hyödyllisenä? He arvostivat konkreettisia esimerkkejä ja mitattavia tehtäviä. Mikä on yksi kiistanalainen vinkki, jonka saatat antaa? Voisin ehdottaa sosiaalisen jakamisen rajoittamista vertailuvaikutusten vähentämiseksi. Miksi se olisi kiistanalaista? Monet sisällöntuottajat luottavat jakamiseen kasvun ja tulojen saavuttamiseksi. Miten tasapainottaa kasvua ja yksityisyyttä? Käytä koottuja yhteenvetoja tarkkojen sijaintien sijaan. Uskotko, että kurinalainen seuranta johtaa pitkäaikaiseen menestykseen? Kurinalainen seuranta rakentaa tapoja, jotka lisääntyvät ajan myötä. Mitä viimeisiä neuvoja antaisit uudelle seurantalaitteelle? Ole kärsivällinen, keskity johdonmukaisuuteen ja suojaa yksityisyyttäsi. Oppitunti 2. Perheperinteet. Hyvää iltapäivää, Anna. On ilo nähdä sinut jälleen kerran. Miten olet voinut? Hyvää iltapäivää, John. Pärjään hyvin, kiitos kysymästä. Olen ollut kiireinen auttamaan perhettäni perinteidemme kanssa viime aikoina. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisia perinteitä perheelläsi on? No, yksi pitkäaikaisista perinteistämme on talon syväpuhdistus joka kevät. Heti kun äitini siivoaa pääalueet, hän saa isäni, veljeni, siskoni ja minut auttamaan häntä siivouksessa. Se kuulostaa perusteelliselta perheyritykseltä. Mitä tehtäviä te kaikki yleensä suoritatte tämän puhdistusprosessin aikana? Jokaisella henkilöllä on erityisiä vastuita. Siskoni keskittyy yleensä olohuoneen järjestämiseen, kun taas veljeni huolehtii puutarhasta. On hyvä kuulla, että kaikki ovat mukana. Entä sinä?
Mitä sinä yleensä käsittelet? Yleensä keskityn keittiöön. Nautin kaappien uudelleenjärjestämisestä ja kaiken siististä tekemisestä. Tuntuu tyydyttävältä nähdä kaiken yhdistyvän. Voin kuvitella. Keittiö on tärkeä tila jokaisessa kodissa. Miten isäsi auttaa siivouksessa? Isäni hoitaa usein raskaat nostot. Hän siirtää huonekaluja ja auttaa pääsemään vaikeasti tavoitettaviin alueisiin. Hänen vahvuutensa on korvaamaton tänä aikana. Se kuulostaa todelliselta tiimityöskentelyltä. Löydätkö kaikki iloa tästä perinteestä vai onko se enemmän työtä? Aluksi se tuntuu työstä, varsinkin kun on aika aloittaa. Kuitenkin kun aloitamme, jaamme usein naurua ja tarinoita, mikä tekee prosessista nautinnollisen. Tuo on ihanaa. Se kuulostaa upealta tavalta sitoutua perheeseesi tehtävän suorittamisen aikana. Onko sinulla erityisiä puhdistusrituaaleja? Me teemme. Jotta se olisi nautinnollisempaa, soitamme usein musiikkia taustalla. Mukana laulaminen siivouksen aikana saa kaiken tuntumaan kevyemmältä. Musiikki voi todellakin muuttaa arkipäivän tehtävän nautinnolliseksi. Onko sinulla tietty soittolista, jota haluat käyttää? Joo, luomme usein soittolistan, joka on täynnä suosikkikappaleitamme. Se antaa meille energiaa ja pitää henkemme korkealla, kun puhdistamme. Se on fantastinen idea. On hienoa, että perheesi on löytänyt tapoja tehdä siivouksesta positiivinen kokemus. Ehdottomasti. Kun olemme valmiita, palkitsemme itsemme yleensä erityisellä aterialla tai jälkiruualla kovan työmme kunniaksi. Kuulostaa ansaitulta herkulta. Mikä on suosikkiateriasi, josta voit nauttia päivän syväpuhdistuksen jälkeen? Rakastan kotitekoista pizzaa, se on hauska tehdä, ja voimme mukauttaa sitä suosikkitäytteillämme. Kotitekoinen pizza kuulostaa ihastuttavalta, se kannustaa myös tiimityöhön kulinaarisessa mielessä. Teettekö kaikki taikinan tyhjästä? Kyllä me! Taikinan valmistaminen on osa hauskaa. Kaikki osallistuvat, ja siitä tulee perheaktiviteetti. Näyttää siltä, että siivousperinteesi edistää paitsi puhdasta kotia myös vahvoja perhesuhteita. Uskon niin. Joka vuosi se vahvistaa siteitämme ja luo pysyviä muistoja. Se on todella kaunista, Anna. Tällaiset perinteet edistävät kuulumisen ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Olen samaa mieltä, John. Arvostan näitä hetkiä, joita jaamme, ja odotan innolla tämän perinteen jatkamista monien vuosien ajan. Kiitos, että jaoit tämän ihanan tarinan perheperinteistäsi, Anna. Minusta on inspiroivaa nähdä, kuinka siivouksesta voi tulla ihastuttava kokemus. Oppitunti 3. Avioliiton muuttuva maisema. Hyvää iltapäivää, Anna. On hienoa nähdä sinut taas. Miten päiväsi on tähän mennessä sujunut? Hyvää iltapäivää, John. Päiväni on ollut aika mielenkiintoinen, kiitos kysymästä. Olen tutkinut avioliittolakeja eri osavaltioissa. Kuulostaa kiehtovalta. Mikä sai sinut syventymään avioliittolakien aiheeseen? Olen äskettäin oppinut, että avioliittolait voivat vaihdella huomattavasti osavaltioittain. Esimerkiksi Nevadassa oli myös helpompaa mennä naimisiin kuin joissakin muissa osavaltioissa. Se on todella kiehtovaa. Olen kuullut, että Nevada, erityisesti Las Vegas, tunnetaan maailman häpääkaupunkina, mikä tekee siitä niin houkuttelevan pariskunnille. Monet parit valitsevat Nevadan sen yksinkertaisuuden ja mukavuuden vuoksi.
Valtiolla on virtaviivaistettu prosessi avioliittolupien hankkimiseksi, usein vähemmän vaatimuksia. Tämä varmasti yksinkertaistaa prosessia. Oletko törmännyt mielenkiintoisiin tilastoihin, jotka liittyvät avioliittoon Nevadassa? Kyllä, huomasin, että ajan myötä monet parit parveilevat Nevadaan nopeita seremonioita varten. Las Vegasin kaltaiset kaupungit tarjoavat lukuisia hääkappeleita ja paikkoja, jotka vastaavat kaikkia mieltymyksiä. Las Vegas on kuuluisa myös teemahäistään. Oletko löytänyt ainutlaatuisia teemoja, joita pariskunnat valitsevat? Ehdottomasti. Jotkut parit valitsevat Elvis-aiheiset häät, kun taas toiset suosivat perinteisempiä seremonioita upeissa ulkoympäristöissä. Nämä ainutlaatuiset teemat lisäävät varmasti jännitystä kokemukseen. Luuletko, että avioliiton helppous Nevadan kaltaisissa osavaltioissa vaikuttaa pitkäaikaisiin suhteisiin? Tämä on ajatuksia herättävä kysymys. Vaikka mukavuus voi houkutella pariskuntia, avioliittojen pitkäikäisyys riippuu usein tekijöistä, kuten viestinnästä ja jaetuista arvoista. Olen täysin samaa mieltä. Pariskunnille on ratkaisevan tärkeää luoda vahva perusta riippumatta siitä, missä he menevät naimisiin. Onko muita valtioita, jotka tunnetaan lempeistä avioliittolakeista? Kyllä, Kalifornian ja Alaskan kaltaisilla osavaltioilla on myös suhteellisen yksinkertaisia prosesseja. Ne tarjoavat erilaisia vaihtoehtoja, kuten erityyppisiä seremonioita ja virkamiehiä. Se on hyvä tietää. Näyttää siltä, että avioliiton helppous on kehittynyt vuosien varrella. Mitä muutoksia olet havainnut yhteiskunnallisissa asenteissa avioliittoon? Asenteissa on tapahtunut huomattava muutos. Useammat parit odottavat pidempään naimisiin ja monet keskittyvät uran rakentamiseen tai matkustamiseen ensin. Tämä heijastaa modernin yhteiskunnan muuttuvia prioriteetteja. Se korostaa myös, kuinka henkilökohtaiset valinnat vaikuttavat avioliiton instituutioon. Todellakin. Lisäksi, olemme todistamassa avioliiton kattavampaa määritelmää, tunnustamalla erilaiset suhteet ja perherakenteet. Tämä edistys on kiitettävää. Se edistää yksilöiden valintojen hyväksymisen ja kunnioituksen tunnetta. Uskon, että rakkautta tulisi juhlia kaikissa muodoissaan. Oletko koskaan kuvitellut, kuinka kuvittelet tulevaa avioliittoasi? Olen miettinyt asiaa. Pyrin pitämään häät, jotka heijastavat sekä kumppanini että arvojani, ehkä rauhallisessa ulkoympäristössä. Kuulostaa ihanalta. Merkityksellinen seremonia voi luoda pysyviä muistoja. Mitä priorisoit, kun aika tulee? Priorisoin avoimen viestinnän ja yhteiset tavoitteet kumppanini kanssa. Uskon, että nämä elementit ovat perustavanlaatuisia onnistuneelle avioliitolle. Nämä ominaisuudet ovat välttämättömiä. On rohkaisevaa keskustella tästä aiheesta kanssasi, koska se paljastaa suhteiden eri ulottuvuudet. Kiitos, Anna. Arvostan näkemyksiäsi ja pohdintojasi tästä transformatiivisesta matkasta. Oppitunti 4. Kulinaarinen retki. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivon, että päiväsi sujuu hyvin. Oletko valmis retkelle? Hyvää iltapäivää, John. Kyllä, olen innoissani. Olen odottanut tätä matkaa innolla. Olen iloinen kuullessani sen. Kun valmistaudumme, mietin, pitäisikö meidän tuoda omat eväät vai syödä siellä. Ehdotan, että tuomme omat voileipämme ja pidämme piknikin. Se mahdollistaa enemmän joustavuutta ja voimme valita suosikkiainesosamme. Se on loistava idea. Omien voileipien valmistaminen olisi todellakin nautinnollista. Mitä ainesosia aiot sisällyttää? Teen klassisen kalkkuna- ja juustovoileivän salaatin ja tomaatin kanssa. Uskon, että nuo maut täydentävät toisiaan hyvin.
Kuulostaa herkulliselta. Saatan valmistaa grillatun kasvisvoileivän hummuksella. Se on ravitsevaa ja täyttävää. Grillattu kasvisvoileipä kuulostaa ihanalta. Meidän pitäisi myös pakata välipaloja lounaan täydentämiseksi. Todellakin. Voisin tuoda hedelmiä, kuten omenoita tai viinirypäleitä. Ne tarjoavat virkistäviä välipaloja lämpimänä päivänä. Täydellinen. Voin myös lisätä siruja tai keksejä hiukan rapeaksi. Sinulla on taito suunnitella aterioita. Olen varma, että piknikimme on sekä tyydyttävä että nautinnollinen. Kiitos, John. Uskon, että aterian jakaminen ulkona lisää kokemukseen erityistä charmia. Täysin samaa mieltä. Syöminen luonnon keskellä parantaa usein ruoan makuja, mikä tekee siitä ikimuistoisemman. Kokemusten parantamisesta puheen ollen harkinnut kannettavan kaiuttimen tuomista. Voimme nauttia musiikista syödessämme. Se on fantastinen idea. Taustamusiikki voi luoda miellyttävän ilmapiirin piknikimme aikana. Kyllä. Ehdotan, että luot soittolistan suosikkikappaleidemme kanssa. Se pitää henkemme korkealla koko päivän. Autan mielelläni siinä. Hyvän ruuan ja hyvän musiikin yhdistäminen luo täydellisen retken. Nimenomaan. Ruuan lisäksi odotan innolla myös alueen tutkimista. Kuulin, että on hienoja polkuja kävelylle. Joo, olen lukenut noista reiteistä, niistä on kauniit näkymät ja mahdollisuus olla yhteydessä luontoon. Olen innokas nauttimaan maisemista. Se tarjoaa upean kontrastin kiireisille päivittäisille rutiineillemme. Ehdottomasti. Ulkona viettäminen voi olla erittäin virkistävää ja elvyttävää. Se auttaa meitä arvostamaan ympärillämme olevaa kauneutta. Olen samaa mieltä. Lounaan jälkeen meidän pitäisi ehdottomasti tutkia näitä polkuja. Uskon, että siitä tulee tyydyttävä kokemus. Kyllä, ja se on myös loistava tapa polttaa joitain näistä kaloreista herkullisista voileipäistämme. Nimenomaan. Kyse on tasapainosta. Huomaan, että ulkoilu antaa minulle usein energiaa loppupäivän ajan. Hyvin sanottu, Anna. Olen innoissani tästä seikkailusta, ja odotan innolla, että pääsen nauttimaan piknikistämme ja vaelluksestamme. Kiitos, John. Uskon, että siitä tulee ihastuttava päivä, joka on täynnä hyvää ruokaa, hyvää musiikkia ja hienoa seuraa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Viimeistelkäämme valmistelumme ja lähdemme kulinaariselle retkelle. Oppitunti 5. Ymmärryksen matka. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivon, että sinulla on ihana päivä. Hyvää iltapäivää, John. Kiitos. Päiväni on ollut varsin tuottava. Olen miettinyt viime aikoina joitakin tärkeitä aiheita. Kuulostaa kiehtovalta. Mitkä aiheet ovat miehittäneet mieltäsi? Viime aikoina olen miettinyt viestinnän merkitystä suhteissa. Se on elintärkeää ymmärtää toisiaan. Olen täysin samaa mieltä. Selkeä viestintä on terveiden suhteiden perusta. Mihin viestinnän erityispiirteisiin keskityt? Mielestäni on välttämätöntä luoda keskinäinen kunnioitus, varsinkin kun keskustellaan vaikeista aiheista. Varma, suostukaamme ensin kohtelemaan toisiamme kunnioittavasti koko prosessin ajan. Se on erinomainen pointti. Kunnioitus toimii ohjaavana periaatteena haastavissa keskusteluissa. Miten ehdotat, että varmistamme,
että tämä kunnioitus säilyy ennallaan. Mielestäni on tärkeää kuunnella aktiivisesti. Antamalla toisillemme tilaa ilmaista ajatuksia ja tunteita, voimme edistää ymmärtävämpää ympäristöä. Aktiivinen kuuntelu voi todella vaikuttaa. Se osoittaa, että arvostamme toistemme näkökulmia. Oletko kohdannut tekniikoita aktiivisen kuuntelun parantamiseksi? Joo, yksi tekniikka on mukauttaa sitä, mitä toinen henkilö on sanonut ennen vastaamista. Tämä ei vain selkiytä ymmärrystä, vaan myös osoittaa, että olemme todella sitoutuneita. Se on arvokas strategia. Se kannustaa avoimeen vuoropuheluun minimoiden väärinkäsitykset. Lisäksi voi olla hyödyllistä välttää keskeyttämästä toisiaan. Ehdottomasti. Keskeyttäminen voi johtaa turhautumiseen ja suistaa keskustelun. Kärsivällisyys ja toisen henkilön mahdollisuus lopettaa ajatuksensa on elintärkeää. Kärsivällisyys on välttämätöntä. Se välittää, että olemme aidosti kiinnostuneita siitä, mitä toisella henkilöllä on sanottavaa. Mitkä muut elementit ovat mielestäsi tärkeitä kunnioituksen ylläpitämisessä? Yksi merkittävä tekijä on sanaton viestintä. Kehon kieli ja silmäkosketus voivat vaikuttaa suuresti siihen, miten sanamme vastaanotetaan. Se on oivaltavaa. Positiivinen kehon kieli voi parantaa viestiämme ja edistää luottamusta. Oletko koskaan kokenut tilannetta, jossa ei-sanalliset vihjeet muuttivat keskustelun sävyä? Kyllä, minulla oli kerran keskustelu, jossa toinen henkilö näytti hajamieliseltä ja sulkeutuneelta. Se sai minut tuntemaan itseni aliarvostetuksi, mikä vaikutti keskusteluun. Se on valitettavaa. Se korostaa, kuinka tärkeää on olla sekä läsnä että tarkkaavainen keskusteluissa. Mitkä strategiat uskot voivan auttaa ylläpitämään kunnioitusta myös erimielisyyksien aikana? Mielestäni on elintärkeää keskittyä käsiteltävään asiaan sen sijaan, että hyökkäämme henkilöä vastaan. I-lausuntojen käyttäminen voi auttaa ilmaisemaan tunteita syyttämättä. Tämä on erinomainen lähestymistapa. Esimerkiksi sanominen, olen turhautunut kun, sen sijaan että teet minut aina turhautuneeksi, voi muuttaa keskustelun koko dynamiikkaa. Nimenomaan. Se kannustaa rakentavaan vuoropuheluun jännitteiden kärjistämisen sijaan. Sanoisitko, että nämä periaatteet koskevat keskusteluja myös henkilökohtaisten suhteiden ulkopuolella? Ehdottomasti. Olipa ammatillisissa olosuhteissa tai ystävien kanssa, kunnioitus ja selkeä viestintä ovat välttämättömiä tehokkaan vuorovaikutuksen kannalta. Olen samaa mieltä. Tämä ymmärrys voi johtaa syvempiin yhteyksiin ja harmonisempiin suhteisiin yleisesti. Kiitos, että jaoit ajatuksiasi, Anna. Nämä oivallukset ovat todella arvokkaita, kun navigoimme vuorovaikutuksessamme muiden kanssa. Ilo oli minun, John. Odotan innolla näiden periaatteiden soveltamista keskusteluissani ja oppimista jokaisesta kokemuksesta. Yhdessä voimme viljellä kunnioituksen ja ymmärryksen kulttuuria keskusteluissamme, sekä nyt että tulevaisuudessa. Oppitunti 6. Työmme hedelmät. Hyvää iltapäivää, Anna. On ihanaa nähdä sinua. Miten olet ollut sen jälkeen, kun puhuimme viimeksi? Hyvää iltapäivää, John. Olen pärjännyt melko hyvin, kiitos. Olen innokas päivittämään teille keskustelemastamme projektista. Olen utelias kuulemaan siitä. Oletko nähnyt tuloksia vielä? Kyllä, meillä on ollut enemmän asiakaskyselyjä uuden markkinointistrategiamme käyttöönoton jälkeen. Se näyttää resonoivan kohdeyleisömme kanssa. Se on fantastinen uutinen. Lisääntyneet tiedustelut ovat usein selvä merkki siitä, että ihmiset ovat kiinnostuneita tarjouksistamme. Nimenomaan. Olemme keskittyneet online-läsnäolon parantamiseen, ja se näyttää tuottavan tulosta.
Mitkä erityiset strategiat pidit tehokkaimpana näiden kyselyjen luomisessa? Paransimme sosiaalisen median sitoutumista lähettämällä säännöllisiä päivityksiä ja interaktiivista sisältöä. Lisäksi käytimme kohdennettuja mainoksia tavoittaaksemme potentiaaliset asiakkaat tehokkaammin. Se kuulostaa vankalta lähestymistavalta. Yhteistyö asiakkaiden kanssa sosiaalisessa mediassa voi rakentaa luottamusta ja luoda uskollista seuraajaa. Kyllä, ja kannutimme myös käyttäjien luomaa sisältöä. Tämä tarjosi brändillemme aitoutta ja esitteli todellisia kokemuksia asiakkailtamme. Loistava idea. Ihmiset luottavat usein vertaissuosituksiin, enemmän kuin mainosmateriaaliin. Mitä palautetta olet saanut asiakkailta? Monet asiakkaat ovat ilmaisseet arvostavansa läpinäkyvää viestintää ja henkilökohtaisia vastauksia. Se näyttää saavan heidät tuntemaan itsensä arvostetuiksi. Se on olennaista. Suhteiden rakentaminen asiakkaisiin voi johtaa pitkäaikaiseen uskollisuuteen ja toistuvaan liiketoimintaan. Ehdottomasti. Järjestimme myös pienen myynnin edistämistapahtuman, jonka avulla voimme olla yhteydessä asiakkaisiin kasvokkain. Henkilökohtainen kosketus voi olla erittäin vaikuttava. Miten tapahtuma sujui? Se meni huomattavan hyvin. Monet paikalliset asukkaat osallistuivat ja saimme positiivista palautetta tuotteistamme. Se oli loistava tilaisuus esitellä brändiämme. Voin kuvitella, kuinka palkitsevaa sen on täytynyt olla. Henkilökohtainen vuorovaikutus voi luoda pysyviä vaikutelmia. Todellakin. Monet osallistujat ilmaisivat kiinnostuksensa tuleviin tuotteisiimme, mikä on meille rohkaisevaa. Kuulostaa siltä, että olet luonut vahvan perustan tulevalle kasvulle. Onko sinulla suunnitelmia jatkaa näiden ponnistelujen laajentamista? Joo, harkitsemme uusien tapahtumien järjestämistä ja osallistumista yhteisön tiedottamiseen. Haluamme vahvistaa suhdettamme paikalliseen yhteisöön. Se on viisas päätös. Yhteisöyhteys ei vain lisää myyntiä, vaan myös parantaa tuotemerkin mainetta. Lisäksi tutkimme kumppanuuksia paikallisten yritysten kanssa. Yhteistyö voi laajentaa tavoittavuuttamme ja esitellä meille uutta asiakaskuntaa. Se on loistava strategia. Yhteistyö voi luoda synergiaetuja, jotka hyödyttävät kaikkia osapuolia. Uskon niin. Tavoitteenamme on vakiinnuttaa itsemme luotettavana brändinä ja samalla vaikuttaa myönteisesti yhteisöömme. Näkösi on ihailtava. Olen vaikuttunut ennakoivasta lähestymistavastasi kasvuun ja asiakkaiden sitoutumiseen. Kiitos, John. Kannustuksesi merkitsee paljon. Uskon, että menestys syntyy omistautumisesta ja aidosta halusta palvella asiakkaita. Hyvin sanottu, Anna. Olen innoissani voidessani seurata matkaasi ja projektisi kehitystä. Kiitos, John. Odotan innolla, että pääsen jakamaan lisää päivityksiä kanssasi. Yhdessä voimme jatkaa keinojen tutkimista ponnistelujen tehostamiseksi. Odotan innolla seuraavaa raporttianne. Innostuksesi työtäsi kohtaan on todella inspiroivaa. Oppitunti 7. Elämämme musiikki. Hyvää iltapäivää, Anna. On ilo nähdä sinut taas. Miten päiväsi on sujunut? Hyvää iltapäivää, John. On hienoa nähdä sinutkin. Päiväni on ollut melko nautinnollinen, varsinkin kun olen tutkinut erilaisia musiikkilajeja. Kuulostaa kiehtovalta. Musiikki on niin voimakas ilmaisumuoto. Mitä genrejä olet kuunnellut viime aikoina? Olen viime aikoina syventynyt hard rock-musiikkiin. Kappaleiden energia ja intohimo kiinnittävät huomioni.
Hard rockilla on todellakin ainutlaatuinen ääni. Ihailen, kuinka se yhdistää voimakkaan laulun intensiivisiin kitarariffeihin. Onko sinulla suosikkibändejä? Kyllä, nautin kuunnella bändejä kuten Led Zeppelin ja AC/DC. Heidän musiikkinsa on kestänyt ajan testin, ja heidän live-esityksensä ovat legendaarisia. Nämä bändit ovat ikonisia. Heidän vaikutuksensa musiikkiteollisuuteen on kiistaton. Oletko koskaan osallistunut konsertteihin? Osallistuin viime kesänä konserttiin, ja se oli innostavaa. Musiikin eläminen tuo siihen aivan uuden ulottuvuuden. Voin vain kuvitella. Live-esitysten tunnelmassa on jotain erityistä, etenkin rockmusiikissa. Ehdottomasti. Olen kuitenkin myös huomannut, että jotkut ihmiset ovat erikoistuneet countrymusiikkiin. On mielenkiintoista, kuinka musiikki heijastaa erilaisia mieltymyksiämme. Todellakin. Countrymusiikilla on rikas kerronnan perinne, joka resonoi monien kanssa. Johnny Cashin ja Dolly Partonin kaltaiset artistit kertovat kiehtovia tarinoita kappaleidensa kautta. He tekevät! Jotkut ihmiset pitävät parempana radioasemia, joissa on vain countrymusiikkia. Se luo yhteisöllisyyden tunnetta fanien keskuudessa. Se on hieno havainto. Musiikki tuo ihmiset usein yhteen tarjoten yhteisen kokemuksen ja yhteisen pohjan. Kyllä, ja eri tyylilajien tutkiminen voi joskus johtaa yllättäviin löytöihin. Kuuntelin äskettäin rockin ja countryn fuusion, joka oli mielestäni kiehtova. Genreiden fuusio voi johtaa innovatiivisiin ääniin. On jännittävää nähdä taiteilijoiden kokeilevan ja ylittävän perinteisen musiikin rajoja. Olen samaa mieltä. Musiikki kehittyy ajan myötä ja on hienoa todistaa tuota kehitystä. Mistä tyylilajista nautit henkilökohtaisesti eniten? Minulla on heikko kohta jazzille. Jazzmusiikin improvisaatio ja monimutkaisuus kiehtovat minua. Se tarjoaa täysin erilaisen kuuntelukokemuksen. Jazz on täynnä tunteita ja luovuutta. Sen avulla kuuntelijat voivat myös arvostaa jokaisen muusikon ainutlaatuista lahjakkuutta. Nimenomaan. Nautin siitä, kuinka jokainen esitys voi olla erilainen, mikä tekee jokaisesta kokemuksesta raikkaan ja jännittävän. Musiikilla on todella voima herättää tunteita ja herättää ajatuksia. Se resonoi kanssamme niin monella tavalla. Se tekee. Uskon, että musiikillisten makujen jakaminen voi johtaa mielekkäisiin keskusteluihin ja yhteyksiin. Joo, on mielenkiintoista, kuinka mieltymyksemme voivat herättää keskusteluja taustoistamme ja kokemuksistamme. Kiitos, että jaoit oivalluksesi musiikista, Anna. On aina valaisevaa keskustella jostakin niin yleismaailmallisesta, mutta henkilökohtaisesta. Oppitunti 8. Mixology Magic. Hyvää iltaa, Anna. On ilo nähdä sinut jälleen kerran. Miten päiväsi on sujunut? Hyvää iltaa, John. Päiväni on ollut melko tuottava, kiitos. Olen kokeillut uusia juomareseptejä. Kuulostaa kiehtovalta. Minkä tyyppisten juomien kanssa olet työskennellyt? Aloin äskettäin tutkia kokteileja. Keskityin yksinkertaiseen, mutta klassiseen yhdistelmään, rommiin ja soodaveteen. Rommi ja soodavesi kuulostaa riittävän yksinkertaiselta. Mikä on prosessi tämän juoman valmistamiseksi? Se on suhteellisen suoraviivaista. Ensinnäkin sinun on kerättävä tarvittavat ainesosat, laadukas rommi, raikas soodavesi ja jää. Erinomainen. Oletan, että rommin laatu vaikuttaa merkittävästi kokteilin makuun. Nimenomaan. Sileä rommi parantaa juoman makua,
Pidän parempana vaaleaa tai valkoista rommia virkistävän maun saamiseksi. Siinä on järkeä. Miten juoman tyypillisesti kootaan? Ensin täytän lasin jäällä. Sitten kaadan halutun määrän rommia, yleensä noin 1,5 unssia. Kuulostaa järkevältä. Mitä tapahtuu seuraavaksi sen jälkeen, kun rommi on lasissa? Seuraavaksi täytän lasin soodavedellä. Mielestäni noin 3 unssia toimii hyvin makujen tasapainottamiseksi. Hienoa! Entä koristelu? Lisäätkö lisäominaisuuksia juoman esityksen parantamiseksi? Kyllä. Viipale sitruunaa tai limeä tekee eloisan koristeen. Se lisää herkullisen aromin, joka täydentää rommia täydellisesti. Se on erinomainen kosketus. Sen tarjoaminen koristeella kohottaa kokonaiskokemusta. Onko sinulla muita muunnelmia, joista pidät? Ehdottomasti. Joskus lisään tilkan tuoretta hedelmämehua, kuten ananasta tai limettiä, saadakseni lisää makua. Kuulostaa ihastuttavalta. Näiden hedelmäisten tuoksujen on tehtävä juomasta vieläkin virkistävämpi. Todellakin. Nautin kokeilla erilaisia makuja löytääkseni uusia yhdistelmiä. Miksologia voi olla melko luovaa. Olen samaa mieltä. Koktailien luominen on kuin taidetta. Jokainen juoma voi kertoa tarinan ainesosinsa ja esityksensä kautta. Hyvin sanottu, John. On hienoa tutkia, kuinka eri elementit voivat harmonisoitua yhdessä juomassa. Oletko harkinnut cocktail-illan järjestämistä ystävien kanssa esittelemään luomuksiasi? Olen ajatellut sitä. Olisi hauskaa esitellä heille suosikkireseptejäni nauttien heidän seurastaan. Kuulostaa loistavalta ajatukselta. Se voi olla kiehtova kokemus, jossa jokainen oppii ja kokeilee jotain uutta. Nimenomaan. Uskon, että se edistää yhteyttä jaettujen kokemusten kautta. Lisäksi kuka ei nauti hyvästä kokteilista? Kaikki nauttivat hyvästä kokteilista. Odotan innolla, mitä muita kekseliäitä juomia keksit. Kiitos, John. Arvostan innostustasi. Ehkä voisit liittyä johonkin näistä cocktailkokeista. Olisin iloinen voidessani liittyä kanssasi, Anna. Juomien sekoittaminen kuulostaa hauskalta ja herkulliselta seikkailulta. Ihanaa! Olen varma, että luomme yhdessä merkittäviä sekoituksia. Odotan innokkaasti miksologia-seikkailuamme. Se on varmasti nautinnollinen kokemus, joka on täynnä luovuutta.